Tässä on lyhyt video siitä, kuinka voit kerätä palkintosi onnenpyörässä. Noudata vain näitä 3 askelta ja saat palkintosi heti. Tarkista sähköpostisi ja löydä ilmaiskierrokset onnenpyörässä. Klikkaa painiketta siirtyäksesi onnenpyörään ja saadaksesi palkintosi. Pyöräytä onnenpyörää ja kerää palkintosi. Nyt voit siirtyä nostosivulle, sitä varten etsi tilisi saldo-sivun oikeasta yläkulmasta, klikkaa sitä ja valitse Nosta vaihtoehto. Nyt näet sivun, jossa palkintosi ovat valmiina siirrettäväksi suoraan kryptolompakkoosi. Muista, että mitä enemmän palkintoja olet kerännyt, sitä suuremman noston voit pyytää. Lisää palkintojen keräämiseksi valitse bonus onnenpyörän alta. Kaikki siellä luetellut bonukset tuovat sinulle palkintoja. Jos sinulla on kysyttävää, älä epäröi ottaa yhteyttä asiakaspalveluumme live-chatissa sivun alaosassa. Onnea matkaan!